Loviisan matka Suomen uudeksi päästöttömän energian pääkaupungiksi alkaa aurinkovoimaloita rakentamalla. Vireillä on yhteensä 9 erilaista hanketta, joista Vinda Energyn Emmosen on ensimmäisenä tulossa päätökseen suunnittelutarpeen ratkaisusta. Siinä kaupunki haluaa ehdoillaan varmistua, että ei synny heijastusvaikutuksia suunnitteilla olevan itäradan suuntaan, että paneeleita tai rakennelmia ei saa sijoittaa alle 100 metrin päähän asuinrakennuksista, että alueen aitaus tehdään useammassa lohkossa eläinten ja ihmisten kulkemisen mahdollistamiseksi, että pelastustien pitää lähestyä aluetta 2 suunnasta ja sammutusvettä on saatavilla. Luulisi, että nämä ehdot saadaan täyttymään ja aurinkovoimalle päästään pian myöntämään rakennuslupa. Kokonaisuudessaan alueelle on suunniteltu sijoitettavaksi 50 000 paneelia, josta vuosituotoksi on arvioitu 33 gigawattituntia. Vertailun vuoksi Loviisan ykkösreaktori tuottaa vuodessa noin 4000 gigawattituntia, eli alle prosentin verran ydinreaktorin tuotosta. Toisaalta aurinkovoimalan saa tuotantoa alle 2 vuodessa, kun Loviisa 3 ja 4 olisivat tuotannossa ehkä vuonna 2040, vaikka maakaupat maaliskuussa toteutuvat. Aurinkovoimalalla on melko vähän haittoja. Emmosenin pelloille rakennettuna se vähentää viljan tuotantoa 35 hehtaarin verran, mikä on marginaalinen määrä. Muuttuessaan viljapellosta niityksi se vähentää vesistöjen rehevöitymistä ja lisää luonnon monimuotoisuutta. Hyönteiset ja linnut kiittävät. Fiksua on myös laiduntaa aidatuilla alueilla lampaita. Ne hoitavat niittämisen ja ovat siellä hyvässä turvassa pedoilta. Paneelit antavat lampaille myös varjoa ja suojaa sateelta. Toivottavasti myös lampaita nähdään tällä voimalla alueella.